Hello again. No nyt mennään ihan suomeksi. Eli kyykkyhaaste kosmologeille ja fyysikoille. Alright, 3 minuuttia töitä. Pistetään aineenvaihdunta käyntiin. Siis kehon sisäinen liike, työntävä voima, energia, you know. Jaksaa. Joo. Se oli siinä. Ja tämmönen aina aamuisin ja päivisin ja iltaisin, niin pistääkö tuon aineenvaihdunnan käyntiin. Aivot saa happea, junoo. Pystyttekö tuon ajattelemaan näitä asioita tehokkaan? Alright, thanks.